tässä on mun harja. Elikkä tangle teaser. Joo, tää on tämmönen harja. Mä oon tätä aika monessa videossa jo näyttänyt. Mä ajattelin lukea tänään. Mulla on muutama kirjaston kirja ja sitten muutama oma kirja tässä näin. Elikkä. Joo, elikkä tää oli siis mun harja. Tää on 3 vuotta vanha harja. Ja mulla on ollut siinä välissä varmaan 4 tankelteaseria ja ne kaikki on hävinnyt. Tää on yksi, joo, mutta se on feikki. Mä en tykkää sit. Mut niin, ainakin 2 on hävinnyt siitä välistä. Ja tää ainoa ja alkuperäinen, tää iso, on jäänyt jäljelle. Arvatkaa, mitä tän sisällä on. Mä oon joskus näyttänyt se jossain mun ikivan asianduksen videossa, mutta who gives a shit? Mä siis ketä kiinnostaa. Mun ei pitänyt puhua englantia. Arvaa, mitä tän sisällä on. Mä näytän. Jos mä saan tän auki siis. Ottaen huomioon sen, että mä saan tän auki siis. No voi vittua. Joo. Täällä sisällä, täällä oli ennen purkkaa ja särkylääkettä. Mut nyt täällä on enää jäljellä vaan niinku. Mä oon itseasiassa näyttänyt tän mun mielestä jossain ASMR-videossakin. Se oli siis kuukautissuoja. You know, just in case. Okei. Okay. Ei enempää siitä harjasta nyt puhuta kuitenkaan. Okay. Elikkä joo. Ja mä itses ostin, koska mä aion tehdä limaa. Tai sellaista, mikä se on. Vahaa limaa sellaista. Mä oon kattonut sellaista, se on niinku sanotaan floam. Englanniksi. IME. Elikkä siis floam slime. Mä oon tehdä sitten niinku ensi videossa luultavasti, koska mä tilasin pari juttuja ja ne on vielä tullut. Mut mä oletan, että tulee ensi viikolla postiin. Kuitenkin mä ostin Etolasta 20 eurolla styroksia. Mun viimeisillä rahoilla niinku. Mä ostin vähän glittereitä. Tällaisia. Tigerista itse asiassa, joo. 2 euroa oli. Näitä voi laittaa siihen limaan myös, se näyttää sitten kivalta. Mä ostin euron kaupasta, niin kuin oikeasti literally euron kaupasta. Ennen oli niin kuin, tai nykyään Tiger, ennen oli euron kauppa, mutta on vielä 1 euron jäljellä. Ja se on siis Kaisaniemestä. Mutta sieltä ostin tällaisen. Tällainen. Missä on tällaisia helmiä. Helmiä. Joo. Ja arvatkaa mitä just. Mulla on tää mun huoneessa pari julistetta niinku Marilyn Monroesta. No. Tänään mä jotenkin puhuin mun äidinkaan kaikkea kuolemasta, kaikesta kuolleista julkiksista ja tällaista. Ja sitten me katsottiin niin kuin Googlesta niitä jotain kuvia, missä Marilyn Monroe oli kuollut. Mä en ole ikinä kattonut sitä kuvaa, missä se on niin kuin oikeasti kuollut ja se näyttää ihan Johanna Tukiaiselta. Mä en tiedä, etteikö te nähnyt sitä kuvaa, mutta älkää menkö katsomaan, mutta se on aika hirveän ruma kuva. Niin kuin ihminen on kuollut ja se on niin kuin julkis ja se on niin kuin Marilyn Monroe. Niin kuin what the fuck, näyttää ihan Johanna Tukiaiselta. Niin nyt mua jotenkin ällöttää kattoo noit mun Marilyn Monroe julisteet täällä silleen. Mä näen ton mun uneston naaman, mut anyway. Ei ollut videon pointti. Vai oliko? Ei ollut. En usko. Okei. Elikkä nyt aletaan sitten puhumaan kirjakieltä, koska mä oon lukemaan teille kirjoja. Mutta koska mä en halua tähän mitään copyright-juttuja. Paskaa, härän paskaa, härän paskaa. Härän paskaa, härän paskaa, härän paskaa, härän paskaa. Joten, yeah. Okei, nyt aloitetaan siis kirjojen lukeminen.
juonia tai mitään tarinakäänteitä. Mä luen vaan tiettyjä sanoja tai lauseita. Tällaista, etten mitään niinku paljasta mistään. Okei, okay. Mä en edes itse asiassa näytä näitä kirjoja. Te voitte arvata vaikka alas, mutta mä en aio näyttää näitä kirjoja teille. Joten, joo, aloitetaan tästä. Tässä on 763. 763 sivua. Okei. Okay. Mutta en mä näitä kaikki lue. Tota kuin pop rock se ei ole suus. Okay. Ne nukkuneet miehet muodostivat kehän. Eikö mitä? Nyt mä luin päiväiset. Hänen nukkuneet miehensä, hukkuneet miehensä muodostivat kehän kuolleen pojan ympärillä ja rukoilivat. Norjen heilutteli pojan käsivarsia, kun taas Horus polvistui hänen ylleen hajareisin ja pumppasi hänen rintaansa. Heistä jokainen antoi hänelle läimäyksen ja suudelman, toivottaen hänet tervetulleeksi veljeskuntaan. Lasku. Yhden ilmaan.
voisi saattaa saada lapsen ennen sitä. Olettaisin, että haluat lapsesi. Voisit yrittää. Jätän sinut nauttimaan ruoastasi. Mutta sehän on vain laulu. Ei hänellä voi olla niin surkea ääni. Ei olekaan. Lisä on tulossa. Toinen kirja. Kaukana siitä. Kirjoitin heistä paljon. Sivuja sivujen perään. Kuitenkin mitä enemmän asiaa ajattelin, sitä vahvemmin minusta tuntui siltä, että lukijoiden kannalta olisi parempi, jos kirja kertoisi koko tarinan puolelta hahmoista kuin puolitarinaa kaikista hahmoista. Joten valitsin sen tien. Se oli siihen sitten kirja. Elikkä joo. Elintarvikkeiden ainesosat. Ohramallasta, juurikassokeria, riisisiirappia, hedelmämehutiivisteitä, glukoosia. Terveysväitteitä, mikroruuat, elintarvikkeet, naistuneet, elävää ruokaa, joka ennen pitkää mätänee, joka ennen pitkää mätänee. Mitä laajempaa lajikirjoa käytät ravinnoksesi, sitä varmemmin tyydytät kaiken ravinnon tarpeesi. Ostaisimme enemmän. Kotona meidän ei kuitenkaan tarvitse syödä jätteannoksia. Eikä pidä. Ensisijainen lääke suun kautta annettuna on 2 gramman kerta-annos amoksisilliinia 1 tunti ennen toimenpidettä. Miten pitää toimia, jos potilaalla on vaikkapa tekonivel polvessa tai lonkassa? Ylivoimaisesti tärkeintä on hyvä suuhygienia. Tutkimus on poikaa. Bakteeriperikatiidin syitä. En mä nyt sanonut tuota kyllä oikein tuota lausetta, mutta haittaako ketään? Ei varmaan haittaa nyt ihan samalla. Mä en ole mitään opettamassa täällä, saatana. Mä vaan luen ja yritän saada ihmistä rentoutumaan mun omituisella äänellä. Mikä nyt ei ole ehkä mikään, niin kuin, en mä tiedä.
lapsa muistuttaa. Vanhan kansan neuvot kuumeisen infektiotaudin kunnioittamisesta levolla osuvat oikeaan. Rasitukseen infektion yhteydessä voi liittyä huonolla tuurilla mukana olevan myökardiitin laukaisema kammiovärinä. Sydäninfrakti. Mä sanoin sen aina pienenä. Tai itse asiassa jonkin vuosi sitten mä luulin, että se on oikeasti sydäninfarkti. Eiku hetkonen. Infrakti. Sydäninfrakti. Ei infarkti. Ja musta tuntuu, että se on niinku Mandela-efekt, että se on joskus ollut sydäninfrakti, eikä mikään vitun infarkti. Infarkti, mikä vittu se on? Se on infrakti. Mä vannan, se on infrakti. Mandela-efekt. Kyllä. Ei. Joo. Ei. Kyllä. Joo. Ei. Okei. Moi, mä oon Janita. Mä asun talossa. Kerrostalossa. Suomessa. Opiskelen lähihoitajaksi. Mä aika usein kaivan nenää. Ja joskus mä myös syön mun nenää. Joskus mä myös syön. Mä syön myös mun varpaita. Mä syön varpaita. Tai varpaakynsiä siis. Mun omia. Mutta en mä silti syö niitä. Mä oon kyllä joskus vanhoina kyllä näyttänyt sitä tuolla täällä tavalla. Okei. Mut kuitenkin. Elikkä joo. Kerrankin joku kieli, mitä mä osaan jotenkin puhua. Tosi musta tuntuu, että mulla on R-vika. Mun R. R. Ei oikein tuu enää kunnolla. Tässä tulee silleen torritasarve. Mä voisin itse asiassa sanoa suomalaisittain. A. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q, R, S, T, U, E, S, T, U, etkone, Y, eiku, voi vittu saatana, hyvin menee. V. Tupla V, X, Z, O, Ä, Ö. Eiku ruotsalainen O tuli jos... Voi vittu Janita. Eiku se oli se O, okei. Mä en oo käynyt vähän aikaa koulussa, joten... Moi. Minun nimi on Janita.
sinä, me. Eikö hetkinen, mitä vittua taas? Joo, mä en oo selvästi käynyt koulussa. Minä, sinä, hän, me, te, ne, se. Tata, okei, okay, ei nyt. Toisin kylpyyn, kylpyyn, kylpyammeeseen. Koiran pentu, koiran pentu, koiran pentu. Kissan poikanen. Hyppynarukuuri, hyppynarukuuri, hyppy, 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 hyppynarukuuri. Puhelin, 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 pistorasia, oven kahva, juliste, toppi, lamppu, kolmijalka, pöytä, meikkipöytä, palli, hiukset, hiusharja, hiusten suoristin, pahvilaati. Liina, kortti, hengari, peili, mutteri, ruuvi, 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 ruuvi. Pistorasia, naamari, puhelin, näppäin, näyttö. Kirja, kirja, tietokone, tekopippeli, tekopippeli. Tää vittuu nyt, saatana, säikäriä vitusti. Vittu. Passi, avaimet, johtoja, lattia, katto, ikkuna, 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 ikkuna. Tarra, peili, seinä, seinä, lista, sakset, kello, kello, muovipussi, huulikielto, huulipuna, huulirasva, huulirajauskynä, lika. Sotkuisuus. Puttepossu. Analitappi. Vessapaperi. Sipsipussi. Pleikkari. Kookosöljy. Turvonut naama. Puku. Styroksi. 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 Läppäri. Naarmu. Mustelma. Kuihtuneet kukat. Erikeepperi. Liima. Liima, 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 lima, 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 liima. Resiiniöljy. Hajuvesi. Puhdistamo. Kuukautissuoja. Hakaneula. Hakaneula. Hakaneula, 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 hakaneula. Kangaskassi, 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 kangaskassi.
pyyhe, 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 pyyhe. Aurinkolasit, aurinkolasit. Meikki sivellin, meikki sivellin, meikki sivellin, meikki sivellin. Sulje silmät, sulje silmät. Tyyny, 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 tyyny. Kukkaruukku, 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 kukkaruukku. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, vastaan. Myöskin muualla someissa voi tulla sitten tutustumaan, että kuka mä oon, jos kiinnostaa niin kuin enempää kuin nimenomaan. Mut kuitenkin, että joo, elikkä siis mä oon tämmönen henkilö. Mä teen näitä videoita silloin tällöin, kun pystyn ja kun tietokone antaa periksi. Joo, elikkä oli kiva tuota ja oli kiva puhua suomea kerrankin. Musta tuntuu, mä teen enemmän sit näitä, missä puhun suomea, vaikka kukaan ei ehkä ymmärräkään näitä, paitsi jotkut harvat, mutta jotka ymmärtää, ne on parhaita, koska suomi. Okei, okei. Anyway. Ei me suomalaiset ole sellaisia mitään ryhmähenkilö. Kuitenkin.
se on suht helppo kieli, you know, mutta silti niinku, mä en tiedä, ehkä mä vaan ujostelen. Joo, nähdään seuraavassa videossa ja joo. Joo. By the way, iso muutos on tapahtumassa. Meidän linnut on lähtemässä pois, mikä tarkoittaa sitä, että äiti myy meidän linnut. Ja mä voisin tehdä videoita myös vaikka päivällä, ottaen huomioon, että täällä on mun sisarukset meidän luomassa, mutta kuitenkin. Siis meillä on linnut jotain 6 vuotta ja mä oon tehnyt videoita joku 5 vuotta, että ne linnut on ollut meillä aina, kun mä oon tehnyt videoita. Eli kaikista mun vanhimmistakin videoista pystyy kuulla noin lintujen äänet, niin mä en tiedä, että miten mä toivon tekemään videoita ilman lintujen ääniä. Okei, näissä ASMR-videoissa ei niin paljon kuulu lintujen ääniä, koska mä oon yrittänyt tehdä nää yöllä. Ja sen takia mä oon aika vitu väsynyt, kun mä teen näitä, niin se vähän niinku, which one is worth it? But anyway, kuitenkin. Mä en halua, että tästä tulee ihan liian pitkä, koska musta tuntuu, että meidän englanninkieliset katsojat ei sitten jaksa tätä kokonaan katsoa, niin. Mut kuitenkin, nähdään seuraavassa videossa, ja jep, moi moi. Pusi pusi, pusi pusi. And, jep. Thank you for watching this video, and we will see you in the next one. I don't know. Okay, maybe that's why, because I'm born here. Anyway.